Stubin kehityspäällikkö Jari Hyttinen. Puhuttiin tuossa nuoren pelaajan kanssa vähän ravinnosta ja tästä nuorten pelaajan ravinnosta. Miten te olette klubissa huomioinut tätä, minkälaisia toimenpiteitä teillä on nyt jo ja mahdollisesti sitten tulossa? No, varmasti yleisesti tässä junioriurheilussa Suomessa ja jalkapallonkin parissa niin pelaajille yritetään toistuvasti puhua ravintoasioista. Se että kuinka selkeästi se sanoma menee niille pelaajille jakeluun, että siitä tulee sellainen arkipäivän toiminta, niin se on vielä kysymysmerkki. Ja siinä meillä on niin kuin paljon parantamisen varaa, että me pystyttäisiin sitä myös seuraamaan tehokkaammin. Mut kyllä me siihen yritetään paneutua ja mitä just äsken keskustelit, että kun pelaajat alkaa tulla murrosikään ja on esimerkiksi lukion aamuharjoituksia, yläkouluja aamuharjoituksia, niin niihin liittyen mun mielestä se niin kuin ravinnon saanti ja myös tämmöisten lisäravinteiden käyttöön on niin kuin tärkeää, että harjoittelusta oikeasti saadaan se hyöty, mihin siinä pyritään. Pitää tietenkin muistaa, että aina se perusruokavalio ensin kuntoon ja sitten ravintolisä tukemaan sitä. Ja tämähän ei ole mikään myytti ja ei ole myrkyllisiä tuotteita. Monen lasten ja nuorten vanhemmat miettii, että onko näistä nyt sitten hyötyä ja näin, mutta melkein voisi sanoa, että kyllä energian kulutus on kovaa tuossa murrosiässä, että vaikea on syödä ruuasta ilmeisesti niin paljon kuin tarvitsisi. No siis ehdottomasti totta kai se perusruokavalio on se kaikkein tärkein juttu, ja sitä ei pysty korvaamaan millään. Mutta jos ajatellaan niin kuin jonkun pelaajan päivää, että se käy esimerkiksi aamulla ennen koulupäivää aamuharjoituksessa on syönyt aamupalan, niin siinä on heti ensimmäinen kohta, että mistä se saa nopeasti pikkusen lisää energiaa sen aamuharjoituksen jälkeen. Aika vaikea niin kuin kehittää mitään ruokaa siihen väliin, kun on kiire kouluun. Semmoisessa kohdassa tämmöinen jonkunnäköinen lisäravinto, palautusjuoma, patukka tai joku muu on jo ihan paikallaan. Toinen kohta on, jos koulupäivä loppuu vaikka 3 ja sulla alkaa jo 4 päivä toiset harjoitukset tässä Sonera-stadionilla, niin se on myös hyvin vaikea järjestää sitä ruokailua niin kuin sen tunnin aikana. Et sä käytännössä pysty syömään juurikaan mitään, koska ei se ihmeyty yhtään mihinkään. Mutta palautusjuoman nauttiminen vaikka kello 2 ennen viimeisen oppitunnin alkamista tai heti sen viimeisen oppitunnin loppumisen jälkeen, niin se taas palvelee sen harjoituksen niin kuin onnistumista merkittävällä tavalla. Niin, eikä siinä puhuta pelkästään urheiluelämästä. Paremmin siellä jaksaa siellä koulussa ja oppii myös paremmin. Kyllä. Näin se on. Kyllähän se on se koko päivä ja yleinen jaksaminen niin kuin päivästä toiseen ja viikosta toiseen. Niin kyllä siinä ravinnolla on keskeinen merkitys. Ravintolepo ja se harjoittelu on se kokonaisuus, mikä pitää olla kunnossa. Meinaa ihan huippu-urheilijaksi tulla. Juuri näin. No, säkin oot törmännyt ja ollut oikeastaan eri yhteyksissäkin Outfossin tuotteiden kanssa tekemistä. On talvilajien harrastaja, on jääpalloilija ja nyt tietenkin futareet ja näin. Minkälaista palautetta sä oot saanut sieltä urheilijoilta näistä tuotteista? No kyllä suurin osa on niistä niinku tykännyt. Et aina näissä tuotteissa he ei ole niinku satsattu siihen, että ne on maailman parhaimman makuisia, vaan oikeasti satsattu siihen, että se tuote sisältää sen, mikä sen pitää sisältää. Ja mä oon niinku oman urheiluurani aikana 20 vuoden aikana törmännyt erilaisia tuotteisiin ja kyllä mä voin lämpimästi ainakin niin kuin suositella, kun on itse viimeiset 3 säännöllisesti omassa urheilussa sekä kesäharjoittelussa että sitä peleissä käyttänyt ja todennut tuotteet niin kuin hyviksi ja myös niin kuin vatsalle ystävälliseksi, koska se on aina tärkeä asia, että ne tuotteet, mitä sä käytät, niin soveltuu sulle. On hirveän vaikea sanoa niin kuin toisen puolesta, että soveltuuko ne vai ei, vaan kokeilun kautta sä näet, että mikä tuote sulle sopii. Hyvä, kiitoksia näistä kauniista sanoista ja hyvästä palautteesta ja tsemiä myös sulle loppukautta. Kiitos.